Mikä on versio no mikä on vegaanikirjolohi? Purjolohi. Kyllä. Hauska. Helposti me valvottiin ja nukuttiin 4. Kaisa Kiltti, en minä pysty tekemään mitään hauskaa, minä olen niin vakava mies. Eikö milloinkaan? Ei milloinkaan. Laiturilla meitä nauratti, se oli elämämme kesä. Joskus järvessä pelotti, kun vesi oli kylmää. Ja me toivoimme, että hymymme voisi ikuisesti kestää. Minulla on huoli sinusta, ei oo nähty pitkään aikaan. Ja minulla on vuori sinusta, kun me vietettiin yhdessä aikaa. Ja me kuljettiin. Ja laulettiin. Me suunniteltiin kaikki se, miltä tulevaisuus vois näyttää. Ja me piirrettiin kuvat siitä, miten unelmat vois täyttää. Mut jotenkin se kaikki jäi, alkoi omat murheet painaa. Nyt mä rukoilen, saanko anteeksi, etten pitänyt suusta huolta. Hey, I was doing just fine before I met you. I drink too much and that's an issue, but I'm okay. Kädet! Minulla on huoli sinusta. Ei oo nähty pitkään aikaan. Ja minulla on kuva vuori sinusta, kun me vietettiin yhdessä aikaa. Hey, tell your friends it was nice to meet them, but I hope I never see them again. Ja me kuljettiin ja laulettiin yhdessä. Ootko vielä siinä? Tykätkää ja kokoaa seuratkaa Suomet. Jeesus vastasi, minä olen tie, totuus ja elämä. Tämä on semmoinen porukka, joka kunnioittaa toinen toisiaan. Tiellä, jolle lähdettiin. Ootko vielä sillä tiellä, jolle lähdettiin? Seuraatko sitä, jota seurattiin? Tulee viimeinen kertsi. Nostetaan kaikki kädet ylös siellä piippuhyllylläkin. Mennään yhdessä. Minulla on huoli sinusta. Ei oo nähty. Se on lada. Se on lada. Se on lada. Pitkään aikaan. Ja minulla on kuva vuori sinusta. Kun me vietettiin yhdessä aikaa. Ja me kuljettiin. Veto! Veto, missä on se veto? Vedä! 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 No, onko sulla polkkanoita? Herran kanssa, sousi!
Jonkinlainen Alfred. Olenko haltijatar? Tiedetään! Ja laulettiin. Siinä minä en hylännyt sinua, vaan minä kannoin sinua. Jeesus pysyy aina meidän vierellä. Että Jeesus kantaa meitä. Hammaspeikko. Siinä. Ja tässä on meillä hammasharja. Meneeks tää? Super!